Siinä on Jussin koneen ilmaa. Palataan vaikka Illemalla. No niin, Eke ja Jussi Show 14. päivä 1.2.17. Kaksi hullua täällä. Niin. Liinokkina meillä on Eken. Paljon näkyvyys, Jussi. Näkyvyyttä on 200 metriä. Pikkusia paskapilviä välissä ja ylä- ja alapuolella lennetään. Ekellä 3-metrinen Cessna ja mulla tuolla tommonen pikkunen diva. Laitetaan kameran raatille ensin tohon divan kyytiin. Joo. Kuvaus. Mä tuon laskuun, niin katsotaan tuon polttoon.